Sauna Tartsan löytyy tuosta 20 metrin päässä kastealueesta. Siellä skumppania roiskuu ja... Onko nämä ensimmäiset titeläiset Koskessa? On! Ne on ensimmäiset tietoteekkarit Koskessa. Näin on päästy siis sähkökiltalaisista pikkuhiljaa eroon. Sähkökiltafukseista päästy eroon ja heistä saatu teekkareita. Nyt sitten on myöskin Titen tietoteekkari Killan fuksien vuoro olla tuolla Koskessa. Täällä Desenskorissa ensimmäisiä dipataan sinne Tammerkosken hyysiin kuohuihin. No, tai hyysiin liplatukseen. Ei se nyt kuohuja hirveästi ole. Sinne pitää viedä omat kuohut, mitä näyttäisi aika moni kyllä myös tekevän. Täällä on hirveä psyykkaaminen käynnissä tietoteekkarilaisilla. Kylmyys on vaan mielentila. Ei hätää, kyllä siellä tarkenee. Se on nopeasti ohitse. Hei, just korvamikrofoniin niin saapui semmonen tieto, että tossa ihan Rosson vieressä tommonen Mariannekarkin näköinen punavoikoraitainen teltta, niin siellä on TTY-alumnin teltta, josta saa kuulemma, saiko sieltä tamppia ja ilmapalloja. Eli TTY-alumni, vanhojen opiskelijoiden yhdistys, niin pitää tuolla majaansa. Ja jos satut olemaan TTY-alumni, etkä ole esimerkiksi jäsen, niin siinä varmasti heidän puolueet, tai siis mitkä ne jäsenkirjat onkaan, niin on siellä. Kyllä, ilman muuta, jos olet joskus opiskellut Hervannassa tai Pyynikillä, missä sitä nyt tää koulu on ollutkaan, niin käypä piipahtamassa tuolla Marianne-teltalla. Liity ihmeessä TTY-alumnin jäseneksi. Siellä alumnien puheenjohtaja Jari Jatsi Ikonen tekee vaikka mitä sitten alumnien hallituksensa kanssa. Järjestää monenlaista aktiviteettitapahtumaa ja tapaamisia. Meitä opiskelijoitahan tuolla Hervannassa on hippasen vajaat 8000 opiskelijaa tänä vuonna. Ollaan tultu alaspäin muutama vuosi sitten niin sanotun maisterisuman seurauksena, eli ei meitä enää 12 000 ole, niin kuin ehkä jotkut siellä yleisössä vielä muistelevat, että kyllä alle 10 000 on tultu ja tällä hetkellä se on se karvan verran vajaa 8000 tekniikan alan opiskelijaa siellä Hervannassa asustelee ja opiskelee. Seuraavaksi seuraa semmonen hämmentävät itsensä nolaamisperformanssi, nimittäin täällä mun vieressäni on ulkomaalaisia tutkinto-opiskelijoita, jotka ilmeisesti opiskelevat Titellä. Ja mä ajattelin heiltä kysyä, että mikä heidät on tuonut tänne kauniiseen Tampereeseemme ja kaataan mitä herrat vastaa. Hello sir.